Okei, inbound-markkinointitilaisuus Bostonissa. Ensimmäinen päivä meni jo. Gary Vaynerchuk oli siellä. Nyt oli toisen päivän vuoro. Tämä oli tosi merkittävä päivä, siis tämä toinen päivä. Ensinnäkin semmoinen systeemi pitää sanoa, että Sales Communications voitti EMEA-alueen Partner of the Year-palkinnon. Ja siis tämä on tosi kova juttu. Kun mä lähdin yrittäjäksi 14 vuotta sitten, niin en koskaan ollut kuvitella, että voisin saada kansainvälistä tunnustusta. Mutta hei, mä oon täällä loppumyydyssä tapahtumassa Bostonissa ja Sales Communications on valittu parhaaksi toimistoksi Europe, Middle East, Afrika-alueella. Tosi hieno juttu. Mun täytyy tässä julkisesti kiittää meidän henkilökuntaa, jokaista ihmistä, Nooraa, Johannaa, Mikaa, Jonia, Fannia, Angelaa ja sitten tietysti Kirsiä. Erittäin hyvä vuosi ollut. Ja Elina, sä oot uutena tullut. Tervetuloa, sä pääset hyvään seuraan. Tämä on ollut tosi hyvä juttu. Olen sanaton, sanotaanko näin. Okei, mutta sitten varsinainen iso juttu oli HubSpotin tuotejulkistukset. Siellä oli tällä kertaa niin aika mielenkiintoisista jutuista kysymys. Nyt on semmoinen juttu, että fakta on se, että inbound-markkinointi muuttuu. Ja se tulee muuttumaan sillä tavalla, että videosta tulee iso osa. Se me tiedetään. Säkin katsot videosta. Sosiaalinen media, sosiaalinen myynti on iso juttu. HubSpot julkisti LinkedIn Sales Navigator integraation. Ja tämä on tosi iso juttu myynnissä. Eli myynti saa tosi paljon apuja nyt. Toinen asia, Facebook Adsit. Eli päästään nyt käsiksi suoraan markkinoinnin automaatiosta mainostamaan Facebookista, joka on by far maailman suurin jakelukanava tällä hetkellä. Zuckerberg, mikäs toi sanoi, Zuckerberg Moments. Eli Zuckerbergillä on tällä hetkellä Facebookilla niin kattavin verkosto, ja se on nyt kiinni sitten myös HubSpotissa. Muutamia sellaisia asioita, mistä puhuttiin tänään tosi paljon, on se, että sisällön täytyy olla luovaa, sen täytyy olla erilaista. Ja sitten tämä promotion-puoli, eli sitä pitää pystyä sitä sisältöä, joka on laadukasta ja hyvää, niin promotoivaa myös ympäri sitten kanavia. AdWords, erittäin suuren huomion sai täällä tällä hetkellä. Muutamia uusia juttuja on tulossa siihen. Sitten seuraava asia, mikä toimi tosi hyvin, on se, että käytiin läpi 10 vuoden historiassa, kun HubSpot on nyt 10 vuotta, että mitä on tapahtunut. Hakukoneet on muuttunut tosi paljon. Sosiaalisesta mediasta on tullut hakukone. Se meidän pitää ottaa huomioon. HubSpot ottaa tämän erittäin hyvin tällä hetkellä huomioon. Sinne tuli hakukoneoptimointiin lisää uusia ominaisuuksia. Löytyy semmoista kohdasta kuin hubspot.com/new. Kaikki on listattu siellä. AMP, mobiilioptimoidut sivut, tulee standardiksi HubSpottiin, eli helpotetaan sitä hakua. Puhe on yksi semmoinen, että me tehdään 20% meidän hausta niin puhumalla, eli meidän pitää siis vastata siihen asiakkaan esittämään kysymykseen siinä. Nyt tämä hakukoneoptimointi on niin valtavassa murroksessa, ja nämä työkalut, joita tulee, niin tässä täytyy todella tehdä töitä, että pysyy itse kärryillä. Cold calling sai kyllä kyytiä, oikeasti. Se sai niin paljon kyytiä tänään HubSpotin toimitusjohtaja Brian Halliganilta, että ei ole tosikaan. Jos sä teet vielä cold callingia, niin sä oot niinku ihan saatanan kusessa siinä sun tekemisessä. Nimittäin se ei ole enää se toimintamalli. Ja vaikka siitä tulisi sulle tuloksia, niin siinä on semmoinen juttu, että me ei pystytä enää mitenkään laskemaan sitä tuotantomallia auki niin, että se olisi kannattava. Se voi olla, että sä kato, investoit siihen joka tapauksessa. Ja nyt investoimalla jotenkin toisin, niin saatetaan saada parempia tuloksia johtuen siitä, että me ei vastata enää puhelimeen. Kuka soittaa tänä päivänä kenellekään ja vastaa? Ajan käytöstä 10 vuodessa on tapahtunut sillä tavalla, että kun myynti 10 vuotta sitten oli asiakkaan elämässä enemmän, niin tällä hetkellä markkinoinnin rooli on tullut isoksi. Mutta siitä asiasta puhuttiin tosi paljon. Eli asiakkaat, sun nykyiset asiakkaat on suosittelukanavana 1. Ja se pitäisi ottaa jollakin tasolla huomioon, niin että sä pystyisit jakelemaan sisältöä ja käyttämään sitä sun nykyistä asiakaskanavaa sun liidivirran lähteenä. Ja siihen kannattaa panostaa. Sitten oli tämmöinen juttu kuin chatbot ja growthbot ja tämmöinen asia. Eli nyt on tilanne semmoinen, että
ihmiset tekee kysymyksiä verkossa, niin niihin pitää pystyä vastaamaan automaattisesti, nopeasti. Ja tämä on tämmöinen iso juttu, mitä HubSpot ajaa tällä hetkellä. Sitten automaattiset niin kuin AI-työkalut, Artificial Intelligence ja tällaiset asiat, ne tulee nyt kovaan markkinointiin. Chatbot on yksi semmoinen niin kuin ensimmäinen esimerkki siitä. Eli se chatbot, HubSpotin chatbot mahdollistaa sun interaktion asiakkaan kanssa automaattisesti, nopeasti sillä tavalla, että ihmisen työ voidaan korvata sillä tavalla, että sä oot heti vastaamassa niihin asiakkaiden kysymyksiin verkossa. Mutta siis oikeasti se, että me voitettiin Partner of the Year -palkinto, niin se on mun mielestä koko tämän HubSpotin ja Inboundin parasta antia. Sitä ei voi, niin kuin sanoin, kuvata, kuinka tärkeä asia se on meille. Kiitos siitä kuuluu meidän asiakkaille, erittäin hyville asiakkaille. Kiitos siitä kuuluu erittäin hyvälle henkilökunnalle ja kiitos siitä kuuluu HubSpotille. Ja musta tuntuu, että me ollaan niin kuin suomalaisessa markkinointimaailmassa niin kuin koettu jotain niin kuin erittäin mielenkiintoista. Hei, come on, espoolainen pieni firma, me ollaan 9 hengen organisaatio, saa USA:ssa palkinnon tehdystä työstä, niin musta se on niin kuin perkeleen kova juttu ja mä halkeen ylpeydestä.